Tarkoitukseni on kertoa, miten tällaista kynttiläsarjasta löytää viallisen kohdan. Ja siihen käytän tällaista Elvix-direktoria, eli jännitekoestin. Eli yleensähän tällä haetaan johtoja seinän välistä. Eli tämä tunnistaa jännitteen. Virtaa ei tarvitse kulkea, mutta jännite pitää olla. Ja nyt kokeilen ensin, että kumpaan päähän täällä jännite tulee. Täällä ei näy. Täällä näkyy. Eli ledi syttyy palaamaan ja tästä kuuluu aika kirkas ääni. Nyt katson, kuinka pitkälle tämä jännite täällä menee. Täällä päättyy. Eli se tietää sitä, että tähän lampuun asti tulee, tänne ei tule. Ja näin ollen, niin tämä lamppu on sitten rikki, tai sitten siellä on kannassa katkos. Ja otetaan tuolta toinen lamppu. Pannaan täältä toinen lamppu. Noin. Siitä lähti palamaan ja nyt tietenkin täällä näkyy sitten se koko ajan vähenee, koska tänne päin jännite täällä. Ei jännitettä nyt sitten ole, koska täällä on nollajohto. Täällä on helppo kokeilla, missä vika on. Ja tässä on sitten ulkokynttiläsarja ja katsotaan, siihen on sähköt jo kytketty, katsotaan kumpaan päähän tulee jännite. Täällä tuntuu olevan, täällä ei ole. Ja lähdetään seuraamaan täältä, mihin asti tulee. Tähän päättyy. Tähän vielä tulee. Tähän päättyy. Eli kokeillaanpa tätä lamppua. Kynttilää. Tämä kynttilä oli löysä. Katsotaan uudelleen, mihin menee. Nyt tulee jo pidemmälle. Tänne tulee pidemmälle. Tulee. Tähän päättyy. Täällä jostakin syystä tänne tulee pientä noista johdosta. Mutta tähän tuntuisi päättyvän, tähän selvästi tulee. Ja siitä kun kierrettiin lamppu kiinni, kynttilän kiinni, niin valo tuli. Tämä on ehkä vielä helpompaa hakea, jos kynttilät ovat kuusessa. Silloin ei tule tällaista ilmiötä, kun tässä johdoista tulee kapasitanssin kautta tulee pientä jännitettä tuonne muualle. Et kuusessa vaan seuraa johtoa ja missä kohtaa loppuu näkymästä, niin siinä on joko lamppu rikki tai löysessä.